Alatainen soutu lapiootteella. Lapiootteella soutu poikkeaa tuosta normaali alataleesta siinä, että tämä kohdistuu lapojen väliin, tuonne trapesiuksen alakolmannekseen ja rompoiduksiin paljon enemmän. Ja jos siellä kokee tuon ongelma-aluetta siellä lapojen välissä, niin kannattaa sitten liittää ohjelmaan tämmöinen alatainen soutu leveällä otteella ja lapiokahva. Tämä lapiokahva on tämmöinen niin sanottu törnävä lapio, eli se on lataamo tuolla jossain Oulun lähellä. Tämä ilmeisesti sieltä kertoo sitten jotakin, minkälaiset ne lapiot siellä on. Eli ihan kun alataidessakin oikeastaan polvien lähes suoraksi, asetetaan ryhti, lähdetään venyä yläselästä. Puoltaan keuhkosta ilman pois ja vedetään paino tonne palleaan. Noin. Ja palautus takas ja venytys. Noin. Noin. Ja annetaan lapojen liikkua. Annetaan venyä ja supistua. Venyä, supistua. Pitää tuntea oikein, miten se käy tuonne lapojen väliin. Hyvä liike.